kaikista. Kaikille taas. Niinhän se on vaan tiistaipäiväkin taas selätetty. Kotti on ajelemassa täällä. Maalaisreittiä. Sammaa tietä. Oi, nyt kaikki meni vituiksi. Eikö se pysy tuo puhelin tuossa? No joo, puhelinhan se tippui heti tuosta. Ei ollut kiinnitty satelliinneissa. Mutta on tosiaan ajamassa nää maalaisreittiä. Ja tätettiin eilen Instagramiin niitä kuvia. Vähän sitä videoakin. Nyt ei oo ihan niin hyvää keliä kuin eilen. Välillä paistoi jopa aurinko. Eilen illalla sitten kävin vielä luistelemassa 2 tuntia. Nyt on vähän jalat kipeet. Se oli ihan ymmärrettävää, että pelaattiin jäkiistä. Lapsia oli siellä paljon ja minä siellä niiden seassa. Oli mukava tauki. En voi kieltää. Ajetaan sitten taas kotiin ja ei oo vielä tämän illan epistolasta mitään suurempia suunnitelmia. Nollassahan tuo keli, että vois vaikka periaatteessa mennä luistelemaan tai salille, mutta katsotaan nyt. Ei oo päätöstä tehty. Tuo vähän se aurinko mennalta päästä. Selän takko on jäätte tuolta. Ei päästä eestä vaan selän takko. Mitenkäs teidän tiistaipäivä? Mittepä ootte puuhailla? Sehän muuten lähestyy kovaa kyytiä asiasta viienteen tuo ystävän päiväkki. Mennäisittekö ostoo lahjoja? Puolisolle tai emänälle tai kumppanille tai mikä tuo nyt onkaan ystäville. Mulla on ostettu jo lahja tai tilattu. Mutta en paljasta, että mikä se on. Se ei edes tiedä tuo minun kumppani, että minä olen tilannut semmosen. En tiedä kahtoo, se tämä video, sittenhän se jos se kahtoo jossain vaiheessa, niin se voi ajatella, voida kyselemättä minkä olet tilannut. Ai että tuolla on taas komiata aurinkoa näkyy vasemmalta loiskuttella. Eikö se niinku 14.2. oos ystävän päivä? Ja 11.112 on se palovaroittimen batterin vaihtopäivä. Semmonen ihan se on tuloillaan tässä. Minä kyllä mökillä uusin koko paloa varoittimen vasta. Se pitää olla kunnossa. Sikäli. Toiseen voisi vaihtaa kyllä ne batterit. En tiedä lähdenkö mökille nyt viikonlopuksi. Ei ole vielä suunnitelmia. Saattaa olla tuossa yksi kumppauskeikkakin lauantaina. Jos soiteltu sen. Tää on vähän jouduttu siirtämään, kun ei oo kaikki valaamista vielä siellä. Katsotaan, joko se nyt saisi sitten sen valaamista. Tullu on varmasti ihan mukava video. Jospa se Ronekin sieltä huolosta alkaisi kotiutua. Näin hyviä on näitä ilmoja kuvailla täällä. Mutta se tulloo sitten sieltä, kun aika on. En minä hakemaankaan sitä lähes sieltä, kun se on siellä jossain. Kummassako tuo nyt on? Saksassa vai? Hollannissa, en ole varma. Täällä on joku maisema kuvaa ja on näköinen. Otetaan puhelimella kuviin. Aurinko paistaa tuolla. Ihan hyvän näköistä kuvaa varmasti tullut. Siinä ihmeempiä. Tässä on teille vähän taas tiistaipäivän kuulumisia. Tää on ihan mukava tälle, kun töistä ajellessa, niin tässä on omassa rauhassa teille hölpötteen vähän sen. Ei oo tuota niin
sitten hälinä tekijöitä ja... Sitten työ aina, olette kahtonutkin aina näitä minun videoita, niin se on kyllä positiivinen asia. Sieltä se vaan se miljoona lähennä. Mutta eipä siinä. Ollaanhan taas kuulolla ja katsellaan. Morjensta minun puolesta.